Hei lapset! Me olemme soittajia Tapiola Sinfonietta orkesterista ja me olemme tulossa sinne teidän päiväkotiinne soittamaan teille pienen konsertin. Minun nimeni on Jukka ja minulla on viulu. Minun nimeni on Kati, minullakin on viulu. Minun nimeni on Tuula ja minulla on vähän isompi viulu, alttoviulu. Minäkin olen Jukka ja minulla on kaikista suurin selkä. Te voisitte harjoitella kaksi pientä laulua, jotka me voimme esittää yhdessä sitten, kun me tulemme sinne teidän päiväkotiinne. Ensimmäinen niistä kertoo Turre-koirasta, ja se menee näin. Turre-koira verraton, talon paras vahti on. Kun se vieraan nähdä saa, iloisesti haukahtaa. Ja se toinen laulu kertoo nukesta, jonka nimi on Molla Maija. Molla Maija loikki, jalka meni poikki, kiltti herra tohtori, jalan kiinni ompeli, sai solmun tiukan, Maija itki hiukan. Molla Maija loikki, jalka meni poikki, kiltti herra tohtori, jalan kiinni ompeli. Sai solmun hiukan, Maija itki hiukan. Nähdään pian. Hei hei! Hei hei!